Evankeliumiteksti on Matteuksen evankeliumin 22. luvusta, sen jakeet 15–22. Silloin fariseukset menivät ja neuvottelivat, kuinka saisivat hänet sanoissa kiedotuksi. He lähettivät hänen luokseen opetuslapsensa herodeslaisten kanssa sanomaan: Opettaja, tiedämme, että olet totuudellinen ja opetat Jumalan tietä totuudessa, kenestäkään välittämättä, sillä et katso henkilöön. Sano siis meille, miten arvelet, onko luvallista antaa keisarille veroa vai ei. Mutta Jeesus ymmärsi heidän pahuutensa ja sanoi: Miksi kiusaatte minua, te tekopyhät? Näyttäkää minulle veroraha. Niin he toivat hänelle denaarin. Hän sanoi heille: Kenen kuva ja päällekirjoitus tämä on? He vastasivat: Keisarin. Silloin hän sanoi heille: Antakaa siis keisarille, mikä keisarin on, ja Jumalalle, mikä Jumalan on. Kun he sen kuulivat, he ihmettelivät ja jättivät hänet ja menivät pois. Armo teille ja rauha Jumalalta, meidän Isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Fariseukset pitivät Jeesusta suurena uhkana, vaikka hän oli heidän ainoa mahdollisuutensa päästä taivasten valtakuntaan. Tämä käy selvästi ilmi myös evankeliumitekstistä. He kokoontuivat neuvottelemaan, kuinka saisivat Jeesuksen ansaan hänen omien sanojensa kautta. Juoni oli huolellisesti laadittu. Kaikesta päätellen he olivat älykkäitä miehiä. Ansa, jonka he lähettivät opetuslapsensa ja herodeslaiset virittämään, oli lähes aukoton. Fariseukset uskoivat koko vanhan testamentin olevan Jumalan sanaa. Heillä oli lisäksi perinnäissääntöjä, joiden avulla he yrittivät varmistaa, että laki tulisi täytetyksi. Heillä oli tekojen oppi. Jeesus varoitti heidän opistaan. Varokaa ja kavahtakaa fariseusten ja saddukeusten hapatusta. Heidän opetuslapsensa edustivat samaa ajattelutapaa. Herodeslaiset puolestaan olivat saddukealaismielistä, teologisesti vapaamielistä yläluokkaa, Jerusalemin hoviväkeä, joka tuki Herodeksen sukua. He hyväksyivät Jumalan sanaksi vanhasta testamentista vain Mooseksen kirjat. Lähetetyt osasivat esiintyä hurskaina, tekeytyä ystäviksi ja puhua kauniisti. Opettaja, tiedämme, että olet totuudellinen ja opetat Jumalan tietä totuudessa, kenestäkään välittämättä, sillä et katso henkilöä. He pyrkivät luomaan itsestään hurskaan ja luotettavan vaikutelman. Jeesuksen sanoin he olivat valkoiseksi kalkittujen hautojen kaltaisia, ulospäin kauniita, mutta sisältä täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saastaista. Kaikki tietävää Jumalan poikaa he eivät kuitenkaan voineet hämätä ulkokultaisuudellaan. Evankeliumi kertoo. Mutta Jeesus ymmärsi heidän pahuutensa ja sanoi: Miksi kiusaatte minua, te tekopyhät? Martti Luther opettaa kirkkopostillassaan tämän evankeliumin pohjalta ihmisen pahuudesta ja turmeltuneisuudesta sekä varoittaa luottamasta ihmiseen.
Huomaappa siis, kuinka kavala ja nurja ihmisen luonto on. Ainoaankaan ihmiseen ei saa luottaa. Ei siis ole perustettava luottamusta kenenkään ihmiseen, eikä häntä uskottava. Älä usko ketään, hän pettää sinua, missä suinkin voi. Luther sanoo myös, että luottamus ihmiseen on synti. Jopa sinä hänen luottaessasi olet Jumalaa vastaan, koskapa et luota Jumalaan. Onhan Jeremian kirjan 17. lukuun kirjoitettuna näin. Kirottu on se mies, joka turvaa ihmisiin. Siunattu on se mies, joka turvaa Herraa. Näin Luther. Jos ihminen on paha ja epäluotettava, miten meidän pitäisi toimia? Pitäisikö meidän pelätä toisiamme, etenkin epäuskoisia? Eikö luottamuksen puute johda kaaokseen ihmissuhteissa ja yhteiskunnassa? Ei tarvitse pelätä, sillä Jeesus on kanssamme. Hän hallitsee koko maailmaa, myös jokaisen ihmisen ajatuksia. Siksi voimme kohdata luottavaisesti jopa vihollisemme. Herra, jolle fariseukset ja herodeslaiset olivat helppoja vastustajia, johtaa myös meidän elämää. Erityisellä tavalla hän vaikuttaa uskovissa veljissä ja sisarissa. Paavali kirjoittaa galattalaiskirjeessä: minä elän, en enää minä, vaan Kristus elää minussa. Varoittava esimerkki ihmisluottamuksesta löytyy kuningas Hiskian elämästä. Parannuttuaan vakavasta sairaudesta, Baabelin kuningas lähetti hänelle lahjoja. Hiskia ihastui lahjojen tuojiin ja esitteli heille kaikki valtakuntansa aarteet. Profeetta Jesaja sanoi hänelle: katso, päivät tulevat, jolloin kaikki, mitä talossasi on ja mitä isäsi ovat koonneet tähän päivään asti, viedään pois Baabeliin. Eikä mitään jää jäljelle, sanoo Herra. Omia poikiasi, jotka sinusta polveutuvat, jotka sinulle syntyvät, viedään hovipalvelijoiksi Baabelin kuninkaan palatsiin. Olkaamme siis varovaisia ihmisten kanssa ja pitäkäämme luottamuksemme yksin Kristuksessa. Fariseusten opetuslapset ja herodeslaiset kysyivät Jeesukselta: sano siis meille, mitä arvelet? Onko luvallista antaa keisarille veroa vai ei? Ansa oli valmis. Miten tahansa Jeesus vastaisi, häntä vastaan löytyisi syyte. Jos hän olisi sanonut, että vero on maksettava, kansa olisi hylännyt hänet, ehkä jopa kivittänyt, sillä se ei tunnustanut Rooman valtaa. Heidän ajatteluunsa vaikutti 5. Mooseksen kirjan opetus. Kun tulet siihen maahan, aseta kuninkaaksi se, jonka Herra Jumalasi valitsee. Älä korota hallitsijaksesi muukalaista miestä, joka ei ole veljesi. Jos olemme tarkkoja, niin kuin meidän tulee olla, huomaamme, ettei tässä kielletä kuuliaisuutta pakana hallitsijalle. Jos vapahtaja taas olisi sanonut, ettei veroja tule maksaa, tieto olisi nopeasti kulkeutunut herodeslaisten kautta Herodekselle. Ja pian olisi alkanut kuulumaan roomalaisen marssiosaston töminä ja jytinä.
Jeesus näki heidän sydämensä ajatukset ja sanoi, näyttäkää minulle veroraha. Fariseusten lähettiläiden oli tarkoitus johdattaa Jeesus ansaan, mutta Herra johdattikin heitä. He eivät voineet tehdä muuta kuin toteella ja näyttää rahan, joka oli denaari. Vapahtaja kysyi heiltä, kenen kuva ja päällekirjoitus tämä on? He vastasivat, keisarin. He eivät voineet kuin vastata Jeesuksen tahdon mukaisesti. Denaarissa oli keisarin kuva ja kirjoitus. Keisarina oli tuolloin Tiberius. Silloin vapahtaja sanoi heille, antakaa siis keisarille mikä keisarin on ja Jumalalle mikä Jumalan on. Tämä sana koskee meitäkin. Esivalta on aina Jumalalta. Jeesus sanoo Pilatukselle tuomariistuimen edessä. Sinulla ei olisi mitään valtaa minuun, ellei sitä olisi annettu sinulle ylhäältä. Paavalin ja Pietarin kirjeiden kirjoittamisen aikana Roomaa hallitsi armoton ja julma keisari Nero. Mies, joka murhautti äitinsä Agrippinan ja vaimonsa Octavian. Kun Rooma paloi, hän syytti kristittyjä tulipalosta ja aloitti heidän järjestelmällisen vainonsa. Paavali kirjoittaa roomalaisille. Jokainen sielu olkoon alamainen niille valloille, joiden vallan alla hän on, sillä ei ole esivaltaa muuten kuin Jumalalta. Vallat, jotka ovat Jumalan asettamia. Sen tähden se, joka asettuu esivaltaa vastaan, nousee Jumalan säätämystä vastaan. Mutta jotka nousevat vastaan, tuottavat itselleen tuomion. Sillä hallitusmiehet eivät ole niiden pelkona, jotka tekevät hyvää, vaan niiden, jotka tekevät pahaa. Pastori Tiitusta Paavali neuvoo. Muistuta heitä olemaan hallituksille ja esivalloille alamaisia ja kuuliaisia sekä kaikkiin hyviin tekoihin valmiita, etteivät ketään herjaa. Pietari kehottaa kunnioittamaan kaikkia ihmisiä ja mainitsee erityisesti kuninkaan. Kunnioittakaa kaikkia, rakastakaa veljiä, pelätkää Jumalaa, kunnioittakaa kuningasta. Huono esivalta on Jumalan rangaistus epäuskoisille. Profeetta Hosea kirjoittaa, kuninkaan annoin sinulle vihassani. Ja Jesaja sanoo, annan nuorukaiset heille johtajiksi ja poikaset hallitsevat heitä. Huono esivalta on meille kristityille Jumalan isällistä ja rakkaudellista kuritusta sekä kuuliaisuuden koe. Tahdommeko todella seurata hänen sanaansa? C.F.V. Walter opettaa. Kuten meidän täytyy kärsiä, kun Jumala lähettää ruton, tulvan, raesateen, katovuoden, kalliit ajat ja nälänhädän. Samoin meidän täytyy kärsiä, kun Jumala panee maan kannettavaksi tyrannisen esivallan ruoska. Siinäkin meidän tulee kunnioittaa Jumalan kättä ja pyhää järjestystä. Maan kansojen vallankumoukset Jumala hylkää kapinana taivasta vastaan. Mutta jos vallankumous on luonut uuden vallan, hän sinetöi sen ja vaatii sille kuuliaisuutta. Kun verenhimoinen diktaattori, kuningas Saul, hallitsi Israelia ja vainosi Daavidia sairaalloisen mustasukkaisesti. Daavid ei kohottanut kättään koskaan Saulia vastaan.
2 kertaa hänellä olisi ollut mahdollisuus surmata Saul ilman seuraamuksia, mutta hän ei tehnyt niin. Kiusaus oli suuri. Hänelle riitti perusteluksi se, että Saul oli Herran voideltu. Ensimmäisellä kerralla hän totesi, pois se, Herra varjelkoon minua tekemästä sitä Herralleni, Herran voidellulle, että satuttaisin käteni häneen, sillä hän on Herran voideltu. Toisella kerralla hän sanoi, niin totta kuin Herra elää, joko Herra itse lyö hänet, tai hänen kuolinpäivänsä tulee, tai hän lähtee sotaan ja tuhoutuu siellä. Mutta minä en satuta kättäni Herran voideltuun. Pois se, Herra varjelkoon. Samoin, jos Suomi olisi yhä Venäjän vallan alla, meidän tulisi olla kuuliaisia Putinille. Hyvä esivalta puolestaan on pyhän kolminaisuuden lahjaa ja siunausta. Jeesus opettaa evankeliumin tekstissä 2 regimentistä eli hallintopiiristä. Antakaa siis keisarille, mikä keisarin on, ja Jumalalle, mikä Jumalan on. Olemme 2 valtakunnan kansalaisia. Maallisen isänmaamme ja Jumalan valtakunnan. Elämme molemmissa. Ja kummassakin meidän tulee kilvoitella. Meidän on maksettava veromme ja noudatettava kaikkia lakeja, jotka ovat sopusoinnussa Jumalan sanan kanssa. Ei ainoastaan rangaistuksen tähden, vaan myös oman tunnon tähden, kuten Paavali tähdentää. Mitä sitten tarkoittaa sana, antakaa Jumalalle, mikä Jumalan on? Meidän tulee antaa Herralle itsemme ja se, mitä meillä on. C.F.V. Walter kirjoittaa, mitä Jumalalle kuuluu? Hänelle kuuluvat ruumiimme ja sielumme, sydämemme, henkemme, voimamme, ilomme, kunniamme, lyhyesti sanoen kaikki, sillä hän on kaiken luoja, kaiken valtias, lähde, josta kaikki juoksee ja johon kaiken pitää virrata takaisin. Näin Walter. Uskon kautta evankeliumiin olemme hänessä. Hänen ominaan meidän tulee olla kuuliaisia hänen sanalleen sekä opissa että elämässä. Meidän ei tule toteilla edes esivaltaa, jos se käskee toimimaan Jumalan sanaa vastaan. Apostolien sanat juutalaisten neuvoston edessä muistuttavat meitä tästä. Enemmän tulee toteilla Jumalaa kuin ihmisiä. Esivalta ei saa puuttua hengelliseen elämän alueeseen, kirkon tai seurakunnan oppiin ja tunnustukseen. Mutta jos jokin kirkko esimerkiksi rikkoo 6. käskyä ja opettaa sen vastaisesti, esivallalla on velvollisuus puuttua kirkon toimintaan. On kirjoitettu, se on Jumalan palvelija, kostaja sen rankaisemiseksi, joka pahaa tekee. Esivallan tulee pitää kiinni siveyslaista kaikessa lainsäädäntötyössä.
tunnustuskirjoissamme on tähän liittyen tärkeä kohta. Augsburgin tunnustuksen puolustus lausuu miehen ja naisen välisen avioliiton aseman vahvistamisesta sen ajan meidän näkökulmastamme hurskaassa Saksassa. Siksi tulisi nyt ennen kaikkea vahvistaa avioliiton asemaa ankarilla laeilla ja esimerkeillä ja kannustaa ihmisiä solmimaan avioliittoja. Tämä on esivallan asia. Sen kuuluu suojella yleistä järjestystä. Mitäköhän apologian kirjoittajat tähdentäisivät tämän päivän maallistuneessa Euroopassa? Kristus oli fariseusten ainoa mahdollisuus pelastua. Hän on myös meidän ainoa toivo. Emme ole heitä parempia. Mutta hän on varma toivo. Yksin Kristuksesta on meidän olemisemme hänessä. Se ei ole lainkaan meidän ansiotamme. Siitä puuttuu täysin meidän osuutemme. Jumala johdatti meidät kasteessa uuteen elämään. Hän herätti meidät kuolleet henkiin. Hän otti yhteyteensä hengellisesti kuolleen. Kuollut ei voi tehdä mitään uskon synnyttämiseksi. Paavali kirjoittaa, hänessä myös olette ympärileikatut, ollen haudattuina hänen kanssaan kasteessa, jossa myös olette hänen kanssaan herätetyt uskon kautta, jonka vaikuttaa Jumala, joka herätti hänet kuolleista. Ja teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja lihanne ympärileikkaamattomuuteen, hän teki eläviksi yhdessä hänen kanssaan, antaen teille anteeksi kaikki rikokset. Denaarissa oli keisarin päällekirjoitus. Kasteessa sinuun on kirjoitettu pyhän kolmiykseyden päällekirjoitus. Myös uskossa pysyminen on yksin Herran työtä. Muutoin Jumalan hyvä pelastustahto ei voisi toteutua kohdallaan. Paavali lausuu, sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Filippiläiskirjeen 2. luvusta, 13. jae. Hän toimii armon välineiden kautta. Niin on myös tuhlaajapojan paluu isän luo Jumalan teko. Paavali julistaa aivan kaikille kristityille. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta. Se ei ole teistä, se on Jumalan lahja. Se ei ole teoista, ettei kukaan kerskaisi. Meidän yllämme on Kristuksen lahjavanhurskaus. Sen varassa me pelastumme. Se on yksin hänessä, ei osaksi meissä. On kirjoitettu, sillä Kristus on lain loppu vanhurskaudeksi jokaiselle, joka uskoo. Mutta hänestä on teidän olemisenne Kristuksessa Jeesuksessa, joka on tullut meille viisaudeksi Jumalalta, vanhurskaudeksi, pyhitykseksi ja lunastukseksi. Jumalan armo, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidät Kristuksessa Jeesuksessa. Aamen.